this story is a monster. Morjesta vaan kaikille. Morjesta, Esteves. Casey. Sulla kaikki hyvin siellä? No me tietää, että sillä ei oo. Viime kerrasta onkin hetki, sori siitä, ikävää paikkaa osui tämmönen tauko, mutta you know, työt ja sille viime session jälkeen mä olin Vierumäessä Miitissä, missä porukkaa tästä mun ja Jeren yhteisöstä, siis tää meidän kalva kalja kamut, meidän Discord-porukasta tuli väkeä viettämään vähän viikonloppua Vierumäkeen, meillä oli Miitti siellä, kaikki ketkä olitte siellä ja olette nyt täällä videota kattelemassa, niin hei, oli aivan mahtava hengas siellä, mahtava nähdä teitä. Siellä tuli juotua, syötyä, saunottua, uitua ja laulettua ihan perkeleesti karaokea, jossa myöskin totta kai laulettiin Yötyn yö ja Herald of Darkness ja vähän kaikkea muutakin. Se oli oikein hauskaa. Sen jälkeen kyllä oikeasti niin kuin pari päivää lepoa teki ihan hyvää. Ja sen jälkeen vaan töitä. Mutta nyt we're back in business ja meidän pitää kehittää jonkinlainen suunnitelma, että miten me voidaan auttaa Alania ja miten päästä Scratchista eroon ja päästä vielä ehjin nahoin himaa täältä niin, että Loganikin on vielä elossa. Harmi, että me tuskin voidaan tota tilannetta tuolla fiksata. Mutta koitetaan varmistaa, että se ei olisi turhaa. I'm ready. Let's go. Ready to go? This is the beginning of the end. Okei, me saadaan vielä tehdä save. No tässä vaiheessa nyt tällä rotatella ei oikeastaan mennä mitään merkitystä varmaan, mutta mä vedän sen. Mä haluan ehkä pitää tämän savein erillään muista, jos mä laitan sen tonne oikeaan laitaan. Näkyykö se vielä jotenkin? Save just now or return 6 scratch. Okei, siinä ei näkynyt mikään beginning of the end. I'm ready to head to Cauldron Lake now. Let's get the plan started. Okay, here we go. We'll be there for you. What do you need from us? I'll head to Cauldron Lake with the clicker. Scratch will try to get you, Anderson. You'll need backup. I can tell there's no talking you out of coming, Casey. Estevez, is there a way to get that light array to the lake? Oh, I've got you covered, so good news there. Helicopter? And we'll bring our mobile containment unit. It's specially built for entities like Scratch. And this work of art, Anderson. What's the plan for that? I'll make some calls on the way. Just meet me at Cauldron Lake. Soittoja? Mihin? Kelle? Lisää jotain backupia niinku FBIsta? Joo. Se Casin profilointi sanoi, että shadow crawling under my skin, terminal Casey, bla bla bla. Onko siis Dark Presence alkanut korruptoimasta hiljalle ja Casey jotenkin tuntee sen? Hey Alex. Ei se näytä siltä, että sitä olisi niinku ammuttu tai raapastu tai mitä. I like the sound of that. Okei. Voidaanko me sanoa Ilmolle vielä mitä? Että me hoidetaan tää homma kotiin. Kostetaan sun veljes. Ei, me ei voida sanoa enää mitä. God damn. I'm so sorry. Niin minäkin. Hemmetti oikeesti niinku viiltää, kun miettii, miten paljon paskaa tuli noistakin puhuttua, mutta ei me tiedetty. I need the old gods of Asgard. Ah. I need a very special song. Hell yeah! No niin! The tour bus is already loaded, and we... ne ei oo ties, että mitä tulee tapahtumaan. Just like the old times, baby. You saw this coming, huh? Of course. Meidän perhe näkee kaiken. About bringing him out of the dark place. A rider. A lake of darkness. Bringing him into the light. It writes itself. Ja sieltä vähän inspiraatiota pullon pohjalta vielä. Mutta onhan Odin päässyt sängystä ylös, toivon mukaan. Jos pelkkä Thor tulee sinne rokkaamaan, niin on se varmasti fucking badass biisi, mutta sitä kyllä puuttuu sitten jotain. Odinhan se laulaja on, eiks va? Hep, sivu. The cult finds the clicker. Niin kuin niillä oli se klikkeri silloin. After getting his hands on the FBC files, Ilmo Koskelin knew what he was up against. He masterminded the cult, his and Yako's army, to fight the fucked up horror lurking under the lake, and a plan to keep those feds in their bunker by the lake in the dark. Outsiders would only screw things up. Hetkinen, mitä? The Koskelis sabotaged the FPC's monitoring station and rigged it to alert them when something was brewing at the lake.
One time months later, when the alarm rang, they drove to the lake again, ready for a fight. But this time, they didn't find any monsters. Something else washed ashore. The Light Switch. They'd read how Wake had stopped Jagger with it in the stolen files. From that point on, whenever the cult caught someone taken over by the shadow, they cut out the monster's heart, pushed the switch into the hole. Oh. Okei, käy järkeä. Mut tsekatkaas. And plan to keep those feds in their bunker by the lake in the dark. Elikkä se hylätty bunkkeri oli ollut FBC:n piilopaikka. Et se on ollut aina valmiina siellä, että sit jos jotain tapahtuu. Ja sitten kun, joo, kun me nähtiin sitä, että niitä FBC:n asemia oltiin sabotoitu, niin se oli ihan vaan siksi, että se kultti saa sen hälytyksen, eikä FBC, koska nää tyypit onhan persistä, me hoidetaan tää ite, niin hän ne sano. Ite hoidetaan homma kotiin. Okei. On se jännä, että nämä kaikki palaset alkaa pikkuhiljaa loksahtaa paikalle. Me mennään Coulson Lakeille, mutta päästäks me nytten sinne... Eiku hetkinen! Niin, kun FBC puhuu, että niitten se joku monitoring station oli sitten niinku reidattu tai mennyt ihan pieleen, meinasko ne nyt nimenomaan sitä bunkkeria? Vai oliko niillä vielä joku asema jossain? Pick up. David, please pick up. David. David! It's me. Where have you... Stop. For once, you need to listen. Oh, shit. You left me. You took my daughter away from me. Then you let her... She's dead because of you. And I don't ever want to hear your voice again. Stop calling me. Starina alkaa ehtimään liian pitkälle. Jesus Christ. It's getting worse. It's spreading. I'm running out of time. No se nyt tässä taas, kun jos mennään näihin iänikuisiin teknikaalisuuksiin, mistä mä oon puhunut, niin oliko nyt niin, että koska Saga soitti tuolta sinne, niin se tarina teki sitä puhelusta tollasen. Saiko se oikeasti edes yhteyttä Davidiin? Ei välttämättä, koska ne totuudet ja muut, niin kuin se tarinan muuttuminen ei pitäisi tapahtua liian kaukana. Se on tämä ympäröivä alue, mihin se vaikuttaa, eikö vaan? No, sillä ei ole merkitystä, koska me ollaan kuitenkin fiksaamassa tätä asiaa nyt. Okei, no mehän ollaan edelleenkin täällä ihan vanhalla tutulla paikalla. Minnes me nyt sitten... Minnehän me niinku tarkalleen halutaan nyt sitten mennä? Sinne monitoring stationille? Täällä nimittäin... Täällähän soi se. Joo, tule, FBC station. Vai mennäänkö me vaan sinne rannalle? Oh, hetkinen. Venaa, mä en sälynny. Tässä on puu nytte. Ja tässä oli yksi semmonen korkea kohta, mutta joo, tää on liian korkea, me ei voida tästä. Okei. No sit me vaan mennään sitä samaa reittiä kuin pelin alussakin, eikö se? Elikkä täältä. Sen yhden aidan läpi. Joo. Ah, noni! Ja niillä oli helikopteri. No miten muutenkaan ne sais niitä kavoja tänne? We're incoming with the lights, Anderson. Where do you want them? Set them up on the shore. We need to be ready if Scratch shows up. Pistetäänkö me oikeesti nykyisenne rantaa kunnon konsertti pystyy? Fuck yeah, dude. Aha. Joo, täällä joitakin jo yrittää hiipiä sisälle maksamatta lipusta. Siinähän vaanit. Ei paljon mun hermoja paina enää. That must be torn, Odin. Maybe I should check in. Kiddo! We're almost at the gig! Keikka paikalla. Okei, okay, Odin's back, hell yeah! Oho. I need you to meet me at the shore. Is the song ready? Almost! Odin's got a killer chorus! Oh. Come save your soul. Awake new and whole. Oh, tree! Tree!
Täällä metässä on aika montakin. Ei kuka pistää tien keskelle metsää. Drive carefully, Grandpa. Oh hell yeah. Very rock and roll way to drive. Joo, todellakin. Kunhan nyt ovat vaan elossa sinne rannalle asti niinku rokkaamaakin. No se on hyvä, ne clearaa tän mestan meille, niin ei oo kovin vaikea matkustaa täällä. Joo, selvästikin ne tarkoitti vaan sitä niiden bunkkeria, että se oli se base, minkä FBC oli sitten menettänyt Hagenille. Oh. Oh, hei, kato, meidän... Oh, aha. Tää yksi vihottelee, että perkele! Meidän pimeä metsä, tää bugaa vieläkin. Toi oli kyllä legendaarista. Mun pitää tosta mennä. Hops! Okei, still got it. Viikon tauko, mutta silti väisti. Hoppa! Osu! Kato, perkele, still got it. No, Saga, etkö sä nyt tässä vaiheessa oikeastaan voisi olla vähän tottunut? Ja eihän se tule kyllä kauaa tässä enää kestämäänkään. Cause we got this. Tämän jälkeen, kun Saga pääsee sitten... Great. A Torin Ode in there yet? The two golden oldies? Oh, they're here. And they bought moonshine. Love them already. Okei, Casey on piristynyt. Hyvä juttu. You wanted to know what art we would use? Well, that's them. I'll be there soon. Tässä tulee paras biisi ikinä. Ja miettikää niitä jatkoja näitten jälkeen. One, two. One, two. The sound check, sound check. Ja hei! Oh, wow! Ah, terve! Ootas, siitä se! Oh my god, sä oot semmonen! No, ja sitten... Ei! Rampasko! Oh, shit! Ah, joo. Minne se meni? Where are you, bitch? Come on out! Sieltä! Ai hetku, sillä on se kilpi taas. No johan nyt on. Pumppuhaulikko ei ollut ladattuna valmiiksi. Tää prepata paremmin. Joo, nyt pitää muistaa, että tuo jousipyssy on mulla tosiaan siellä inventaariossa. Se pitäisi kaivaa sieltä sitten ajoissa. Ja mutta meillä oli myöskin räjähdepullo ja meillä on myöskin yksi tämmönen rocket flare. No. Tässä varmaan kohta alkaa jytisee aika perkeleen kovaa, niin se on hyvä olla niitä sitten. Tosi crossbow ei ole oikein isossa rytäkässä hyvä. Vaikka onhan meillä nyt totani, se, että me ammutaan kaksi niitä. Tosi lataa vielä tän. Meidän batteritilanne alkaa olla aika huono. Flaret olisi loistava kyllä säästää isoa kärhämää, mutta ehkä me voidaan käyttää nyt yksi. Pitäisköhän mun nyt varmistaa, että voiko täällä Witchfinder Station tai muualla olla vielä resursseja, mitä mä en... Hey, where are my chimes? I throw chimes. Chimes are not rock and roll. Yeah, they are. If you know how to use them. Joo, tuulikellot. Ah, return Seiska. Summoning. Anderson, we've set up control center up here overlooking the area. Anderson, I can drop more gear down for you if you're running low. Ah, okei, okay. Kiitti Casey. Lights to hit the taken when they come. Light them up for you. Nice. Oh, kato, täältähän löytyy. The
power supply is spotty. Your partner here will try to keep it running. I'm not a damn mechanic. I wish your tech guy was here, Karen. Hyvä, että noista tuli saman tien kavereet. Molemmilla paskoja eksiä. Okei, niin, eli toisin sanoen nämä auttaa meitä silloin tällöin, mutta ei aina. Eli meidän pitää kuitenkin osata huolehtia itsestämme. Tossa on se containment unit. Näyttää about siltä, mitä odotin. We'll play this at maximum volume. Korvatulppia, kiitos. Okei. Käykö mä pistää jostakin vaan play? Ah, shoeboxi. Okei, totta. No pitäisköhän... Me ei tarvita tätä septeriä enää. Mä otan kahvikupin. Joo. I will do this. Selvä. Tonne päästään käsiksi sitten myöhemmin. Mennäänkö me vaan tähän viereen näyttää peukkua, että let's go? Yep, let's go. Grandpa, you signal me when the song is done. And I'll use the clicker to bring Wake back. Hit it! Okei, let's go! Hello, Cauldron Lake! Great to see you! Miettikää, mitä kuulostaa vastarannalla, kun vesi kantaa. Prepare to experience a soul-searing, mind-frying act of black magic and sorcery! This song goes out to our favorite tortured writer. Let these sweet tunes guide you out of the darkness. Hell yeah! It's called Dark Ocean. No. Hey, you're making me look bad in front of Saga, bro. let's try that again. No niin, tällä kertaa nyt lähtee. Oh yeah, meillä tulee sanatkin. No niin! Oh shit! Baldurki on back! A whole lot of paranormal crimes happening right now. Joo, no mietitään Esteves niitä myöhemmin. I want a t-shirt. The show's drawing a crowd. Okei, mistä päin? Take an incoming, Anderson. Wow! Oh shit, nopeita! Shit! Noi, siitä! Ja, take it! You taken! They're coming! Whoa! Fucking loser! Oh shit! Mitä meillä on 10 flareja? Paljon meillä on? Okei, okay, paras pysyy liikkeessä. Hei, tää tuplahaulikkohan on nyt aivan loistava, koska me hiilataan tällä, kun me ammutaan näitä. Okei. Okay. Sääli, että biisiin ei voi keskittyä, mutta sen verran tiedän, että se kuulostaa helvetin hyvältä. Just näin. Ah, suoraan kirveeseen. Siitä saat. Joo, take it, näin! Wow, hitto, tää on niin usvanen tää mestä. Okei, sieltä tulee yksi tommonen. No. Eikä. Siinä, hyvä. Anderson on the left. Okei. Hyvän heittelee flarejakin tänne, loistavaa. Yeah, baby! Siinä. Hei, sut siinä. Mä oon nähnyt sut Bright Falls. Oh! Oh!
Ei hitto, hei, te siellä katsojat, ketkä tiesitte mitä tuleman pitää, sori tästä tauosta. Aika laitont, mutta täällä ollaan. Based, Casey! Okei, okay, mistä päin? Oh, damn! Au! Vähän liian! Siinä! Okei, hyvä! Okei, Venä! Hyvä, hyvä. Mitä vaan ehtii lataamaakin joskus. Johan paukkuu. Oi, iso tyyppi. Mutta susta saa ison tyypin verran HP:tä. Okei. Sitä ne ei tee. Se on viimeinen juttu. Toimii. Sanos muuta. Joo, juman kekka, mikä veri löyly. Okei, mitäs nyt? Oh shit, overlap! Let's go! Siin se on! Alan! Vai oliko? Ei tää ollut tässä. Scratch yrittää vielä pysäyttää tän. I did everything right. Art to bring him back? Clicker to make it real? So where the fuck is he? Aivan. Meidän pitää silti tehdä vielä täällä jotain. No voi hitto, Blue Bolt! Parliament Tower. It was back. Oh shit. Mitä, mikähän meitä nyt tuolla sitten odottaa? Onko meillä täällä vielä resursseja kerättävänä? No, tuolla nyt on joku, tuolla yksi jotain. Ei ainakaan tässä ihan vieressä näytä nyt olevan mitään. Niin hei, yksi hyvä huomio kans, minkä mulle yksi tyyppi kertoi siellä miitissä. Se muistatte sen manuskriptisivun, missä se Old God sitten tekee sen sopimuksen. Ja ne puhui jollekin Dark Oneille, joka who stays in between, who has always stayed in between, who will stay in between. Että noin, nyt se on niinku, mä olin päässyt oikeeseen lopputulokseen, mutta väärällä yhtälöllä. Tai toisella yhtälöllä. Tiedättekö, kun koulussa joskus oli niitä, että sun piti laskea matikassa jotain, sä sait oikein vastauksen, mutta koska sä et käyttänyt oikeita metodia, niin sit sitä tulee opettajalta nootti. This felt different, like my last chance, if it wasn't already too late. We got this.
lived here anymore. Was I too late? Ja se Writer's Room oli tällä kertaa suoraan siinä edessä. Mutta haluan katsoa, että mä missaa täältä mitä. Mitä? Teikeneitä? Täällä? Nähtävästi Alice ei tarvinnut noita mukaansa. Okei, ehkä me ei päästäkään sinne oveen vielä. Oh, hetkinen. No, täällä ei oo mitään. Okei, ehkä me katsotaan tää. Meidän selvästikin pitää katsoa tää. Alice oli kaukana Washingtonista, eli kyllä sillä Dark Presencella on silti kyky päästä kauas. Vaikka kuin vähän se oiskin, niin silti, kun jos sillä on joku konkreettinen yhteys siihen. Most of you won't understand. Älä nyt vaan tee mitä mä luulen, että sä teet. People call me an artist. But I don't care about any of that. I just wanted to show the world what I see. I can't keep going like I have been. It's time for a perspective shift. To go from photographer to subject. From artist to art. Siis teet itsestäs sen taiteen kohteen? Ei! Mitä? Eihän! Mä... Final photographs. Onks toi... Eihän toi oo Cauldron Lake. Ei Jeesus saatana. Alice was dead. Scratch tortured her until she couldn't stand it anymore. Until she broke and
All that time, she thought it was me. Scratch was still here. He hadn't escaped the dark place yet. He was scratching my edits out of return. Tämä on se, mikä me nähtiin. I had seen this before. Mut me oltiin toisin päin. This was not Scratch. This was me. Caught in a loop. Niin. Se puhelu, mikä me saatiin. I myself trying to fix the manuscript. I was the one haunting Alice. It was always me. I killed her. Siis ethän. Ei se nyt sitä voi meinaa. Scratch on juttu. Minkä takia meidän... Miksi meidän tekoset vaikuttaa siihen? This is the ritual to lead you on. Your friends will meet him when you're gone. Mitä? Vai? Mitä vittua? Siis, vai? Vai onko se siksi, koska Alan yritti estää Dark Presencea tekemästä jotain? Niin sen takia Dark Presence alkoi kiduttaa Aliceä. Ja Alan tajus tän. Ja sitten yrittää pysäyttää itsensä editoimasta sitä, jotta Dark Presence ei saisi... What the fuck? Ei, miksi se muka olisi ollut oikeasti Alan, joka kidutti Aliceä? Miten niin? Mutta... Se puhelu, mikä me saatiin aikaisemmin, se kuitenkin kieli, että täällä kaikella on joku pointti. Mitä toi nyt oikeasti meinaa? Ei se nyt voi meinata sitä, että... Vai... Ollaanko me niinku oikeasti mukaan jahdattu vaan meidän omia tekosia tässä koko ajan? We did bring Wake back from the dark place, with the song and the clicker. But he didn't end up here now. He landed on the shore after I faced Nightingale in the overlap. Siinä on sittenkin aika matkustusta? Pretending to be Wake? They're the same person. Bitch. He's here! Scratch! Watch out, Anderson! Estevez, Scratch is Wake, with a dark presence inside him. He wants the clicker. Change of plan. I'll lure him to the cell. When we're inside, lock it. Ah! Blast it with all you got. Sitä se meinas! Sitä se tarkoittaa! Dark Presencein korruptoima Alan on Scratch! Se ei vaan ota sen muotoa, se on se! Oh, okei, ei venää, ota... Joo, sori, okei, noni. Okei, venää, se ei tainnuntunut tarpeeksi vielä, ouch! Au! Noin, nyt!
Turn the lights. Shit. Sorry. Okei, eli ensin... Joo, ensin me tainnutetaan se, ja sen jälkeen... Au! Okei. No niin, ne tainnuttaa sen. Ja nyt mun pitää kääntää tää valosta kohti. Perse, mä olin niin kaukana. Ei... hetkinen, siis... Mun pitää siis kääntää toi valo tonne containment celliin asti. Sen jälkeen ne trappää sen sinne ja pitää sen siellä. Joo, koska siinä kuitenkin on tommonen progressio bar. Noni. Okei, sit seuraava. Noni, joo, siinä se ohje tuli. Kyllä sanoin sen varmaan aikaisemminkin, mutta mulla oli kiire pähkäillä jotain. Asentti nää silleen, että ne osoittaa väärää suuntaa. Sattuuks tää sitä yhtä? Ei. No, tossa on kolmaskin palo vielä. Mä näin vielä yhden siellä. Okei, se riitti. I love loot! Me räpätään itsemme sinne sisään? Niinkö? Voi saatana, toivottavasti tää toimii. Se selli ei kestänyt. Kai toi teki jotain? Me ollaan elossa vielä. Ei, älä sano! Ei! Eikö Casey pystynyt taistelemaan? Ei. Voi perse! To be the bearer of bad news, folks, but it's official. Tearfest is canceled. Today, Bright Falls feels a little less bright. Nyt Scratch sai käytettystä? Mitä tää nyt meinaa? Hetkinen. Toi oli se valokuva. Ne valokuvat. Se valo ja se klikkeri. Toi näytti siltä klikkerikuvalta.
mä oon aivan vittu sekasin taas. Ei oo todellista, mikä maton veto.
Se vaan loppu. Okei. No, certified banger. Siis an absolute fucking banger. Mitä? Tom, we need to get to our next gig. We're doing this for you and our lovely saga. Miksi te olette sinne? You take care of things on this. Ai. Don't screw it up, Tom. Okay. I've seen it all play out. Ne tietää mitä ne tekee. Horror movie I've been forced to watch. The dark presence held all the cards now. Me ollaan nyt Wake? Täällä? Aivan. Saga varmaan lens Dark Place. Eiku ei lentänyt. Missä Saga on? Welcome back, Wake. You are Wake now, right? With the shadow out of you? Some good news, at least. Bad news is, I haven't seen a situation this fucked since the AWE in Eagle River. The shadow's now in Alex, and Anderson is gone. Echo's gone? We need to figure out how to salvage this. I'll do anything it takes to fix this, Agent Estevez. I'm the reason this is all happening. It's never that simple. But I should have put you in a box and shipped you off to a containment facility the second I laid eyes on you. The only question now is, are you able to fix this? Varmasti. Not the most encouraging answer, but we'll make it work. Scratch, the dark presence inside Casey, it threw Saga into the lake. If she ends up in the dark place, she could be there forever. It took me 13 years to get out. Zane never did. Tor and Odin went in after her, right? Maybe they'll get her out. With the power of rock and roll. I saw them when I was trapped there. They performed in my musical. I'm immediately less optimistic about this. Joo, saattaa kuulostaa vähän hullulta kyllä. Vähän vaan. What's the situation? I've never seen an entity break a bureau containment unit like that. And now the dark presence is occupying Agent Casey? When it attacked him in the woods, it must have been preparing for this. And now he is the clicker. Mutta se ei, vaikka se sai sen klikkerin, se ei silti tehnyt, eikö se ei saanut aikaan mitään peruuttamatonta nyt, eikö va? Scratch will go to Bright Falls and use the clicker to bring about the horrific ending he wrote for Return. But I can still fix this. How? Scratch must have the manuscript. If I can read the ending, I can rewrite it. I need to go after him. Well, you won't get very far without these. This plan is a real Hail Mary, Wake. I wish I could help, but this is all on you. I got you every kind of weapon we have available. Every kind? Don't fuck it up. No, me ei enempää tarvita. I needed a car. The FBI vehicle would be at the parking lot. Okay, wow. Selvä. Jep. Wow. Toi mitä äsken tapahtui, siis siellä Dark Placeissa, se kohta, kun mä koetan nyt taas vaan kerrata, vaikka ihan vain itselleni. Se initiation on ollut jatkuva luuppi, se me ollaan huomattu. Ja nähtävästi täälläkin on olemassa jonkinlainen luuppi. Tai niin. Niin, koska nytten, mitä tässä tehtiin, niin sen takia Alan aikaisemmin päätyi sinne rannalle, joka oikeasti olikin Alan. Se on aina siis ollut oikeasti Alan, mutta Scratch on vaan Alan, ketä Dark Presence kontrolloi. Mutta siellä Dark Placeissa, kun Alan pääsee Initiationissa kirjoittamaan sitä Returnia, editoimaan sitä, ja kun me nähtiin silloin aikaisemmin, että Alan menee ja raaputtaa yli sitä kauhutarinaa, minkä Scratch olisi kirjoittanut, ja sitten niin kuin uudelleen kirjoittaa sitä. Ja sitten me nähtiin, että Scratch tulee ovesta ja ampuu sitä päähän, mutta se, kuka sieltä tuli, oli oikeasti vaan
seuraavan Lupin Allen. Tää on super fucking twisted, mitä tässä nyt oikein tapahtuu. Onks meillä meidän... meillä ei oo meidän writer's roomia tai mitään mindplacea tai sellaista. Kaikki varmasti selviää. Mä vaan nyt yritän rakentaa tässä mun ajatukset, että missä me oikein mennään. No. Joka tapauksessa Allen pääsi silloin pois. Ja siellä vankisellissa ollessaan... Eli niin kuin Dark Presence myöskin on, totta kai, se on ennenkin päässyt pois tuolta järvestä. Ja nämä overlapit sun muut varmaankin vahvistaa sitä. Kun se oli törmännyt silloin Casey, siellä metässä se oli ehkä sitten valmistellut tätä, että se ottaakin Caseyn hallintaansa. Koska se tietenkin tietäisi, että porukka olettaa, että se on Allenkin, että se ottaa hallintaansa. Niin se oli semmoisella twistinä, että hei, mulla on varasuunnitelma, se on toi Casey. Mutta kun Allen olisi siis tullut tänne, niin ehkäpä, esimerkiksi se kun me herättiin siellä mökissä, ja kaikki ne ruumit oli meidän ympäri, kultistien ruumit sen ympärillä, ehkä silloin Dark Presence oli ottanut hetkeksi aikaa Allenin haltu. Se selittäisi ne päänsäryt sun muut, ne jäätävät päänsäryt, mitkä Allen saa, kun Dark Presence sitten ehkä se ottaa sen hallintaa silloin. Silloin kun Allen oli siellä sellissä ja se pyysi saada sen klikkerin, Ilmo ja Jaakko oli siinä vieressä, niin sehän, siis eihän se nyt näyttänyt oikeastaan siltä, että Dark Presence olisi niinku vaan vaihtanut asetusta, että no niin, mä oonkin nyt Scratch. Se näytti siltä, että niinku sen päähän tunkeutuisi jotain, että se ottaisi sen ehkä haltuun. Ja nyt tuolla... Se äskeinen välinäyttö Dark Placeissa, missä me nähtiin, kun Allen meni ja ampui itsensä. Sen jälkeen se musta pilvi, se Dark Presence tunkeutui Allenin päähän. Sen jälkeen Allenin ruumis katosi siitä lattialta ja tuli tänne. Sillä tavalla Dark Presence pääsi ulos sieltä järvestä. Makes sense, vai mitä? Se, että nyt tarkalleen, miten tämä loopi Dark Placeissa vielä toimi, niin ehkä se ei nyt vielä ole tärkeää. Kaikki varmasti selviää, mutta hyvä. Musta tuntuu, että mä oon back. Nyt Odin ja Thor, koska ne vaan tietää, ne tietää what's up. Ne vaan tietää. Ne lähti etsimään Saagaa. Me yritetään nyt hoitaa klikkeri takaisin. Ja toivon mukaan Caseyn ei tarvitsisi nyt kokea samaa kohtaloa kuin Casey Dark Placeissa, se fiktiivinen Alex Casey. Jep, nyt tuntuu helvetin pahalta jättää sessio tähän, mutta mä koitan jatkaa mahdollisimman pian. Voipi olla, että mä oon jopa jatkanut ennen kuin mä edes oon editoinut tätä videota kokonaan. Mutta nähdään taas pian. Morjes.